Lihapannuun. Kauheen nälkä tuli. Ostetaan sitten jätetään. Salkkareita ajaks puhimaan se. No sit se on jo muviukki. On ei vittu tohon kanteen hienon kahva, kun se ennen suli. Pirustia se kyllä kuumenee. Ja tässä samalla Marku Repaarsille kiitokset. Lähetti mulle kirjeen. Sen saa kyllä vasta avata tota noin jouluna, niinhän se sano. Mutta tällaisia kivoja, pikkujuttuja, uutisia. Se on moro.